No heippa taas. Nyt kun me ollaan oltu joululomalta tultu pois, niin me ajateltiin kuvata vähän extreme-juttuja ja mennään oikeeseen kummituslokaatioon. Sitä minun vaan piti kysyä, että työhän silloin pikkujouluissa maistoitte alkoholi. Oliko se hyvää ja miten se meni? No ei ollut. Ei kyllä. Siinä vanhemmilta tosi pahaa palautetta, että promillet hais niinku päivien päästä. Eli eikö sitä kannattaisi ikinä kokeilla? No ei kannata. Okei, me ollaan nyt tultu tänne. Se kertoo sellaista tarinaa, kun 94 vuonna kaupungin pormestari, joka oli hyvin pidetty, niin se rituaali manattiin tuonne taloon. Niin nykyään vieläkin niin se saattaa olla siellä tervehtimässä. Mikä oli? Älä pelottele. Meni oikeesti joku siellä. Menikö? Eikä mennyt. Elää. Ei mennyt. Mäkin kuulin jotain. Etikkä kuullu. Mä kuulin. Se oli toi lipputanko vaan. Teinit olivat viettämässä kesällä uimapäivää täällä rannalla ja sitten he olivat menneet yhteen näistä puukopeista ja tehneet rituaalin. Teineistä ei ole kuultu mitään sen jälkeen, paitsi että joku kertoi tämän tarinan, mutta... Voitaisko mennä kummituskerhotalolle? Pelottaa. Nössöt. Eikä oo! Äitis on! No ok. Mä voin mennä vaikka eka, kun mua ei pelota. Etkä! Näitä on 4. No, haluatteko nähdä? Mihin sinä menet ekaan? Täällä on selviä raapimisjälkiä. Viittaa vahvasti rituaaliin ja kummituksiin. Tyhmä. Tää ei oo mikään leikin paikka. Ei oo meidän omaisuutta tää. Ja henki saattaa suuttua. Saltsu, mitä sä teet? Lopeta nyt. Niin lopeta. Hei. Ette kyllä rupee. Nyt me ollaan saavuttanut oikeaan paikkaan, missä on, on tapahtunutkin tää manaus aluksi. Ja sisäpiiritietoni niin mä sain sellaisen, että kun kävelette talolle sisään, lattialta pitäisi löytyä halkoja. Ja niitä... Älä potki! Älkää potki! Hei. Ja noi halot, niin huhun mukaan kertoo siitä, kuinka moni täällä on uhreista kuollut jo, kun ne on yrittänyt manata tätä spiritushenkeä. 6. Yli 10. Sain 5. 6 niitä. Mä tiesin. 6 niitä oli, kun laskettiin. Jeltsu, onks kaikki hyvin? On. Niin. Saadaanko me manattua se? Me saadaan manattua Spiritus. tietyillä keinoilla. Tietyillä keinoilla, tietyt keinot kuuluu näin. Jokainen ottaa halon käteensä. Minä voin antaa täältä. No mä otan Kiitti. Pippeli. Mitä sit? Sitten... Älä syö. Sitten kaikki laittaa halon näin. Ottakaa tähän käteen. Ollaan ringissä. Ja meidän täytyy tehdä yhtenäinen kuvio. Tehdään tällainen Vitu hieno. mökin näköinen. Pentagon. Mökki. Eli nyt kun meillä on kaikilla nämä halot tässä muodostelmassa, niin seuraavaksi me esitetään loru, joka on peräisin Vatikaanivaltion salaisista uskontokirjoista. Ja se on latinan kieleltä sieltä suomennettu suomen kielelle. Eikö se ole se papin keksimä? Pappi on se Vatikaanin pääjehu.
On. Joo. On. Joo. Joo. Pappi. Ja se loru menee näin. Älä tule paha henki, vaan tule hyvä henki. Sekö se oli? Okei. Joo. Okei, Koska no, me nyt aloitetaan? lähtee. Ja Nyt. kaikki olkaa No. yhdessä. No niin. Ollaan yhdessä. Se lähtee Jee. nyt. Älä tule paha henki, tule hyvä henki. Hei, alas! Nyt olkaa hiljaa hetki. Kuunnellaan. Paikoilla. Ei, lähdetään pois nyt. Nyt lähdetään pois. Mä enää jää tänne. Lähdetään. Lähdetään pois täältä! Saltsu! Saltsu! Onko se... Pissasitko se housuun? Jatkako siinä housuun? Me ei tiedetä, me ei lähetä yhtään mihinkään nyt. Lähetään. Miettikää minkälainen Ei. tilaisuus meillä on tällä hetkellä Mä tässä. arvostan elämäni enemmän kuin tätä. Mutta meillä saattaa olla kerrankin kunnon kontakti. Junat ei ikinä Kyllä sä tekisi sitä. kuulit sen äänen, Ei. mitä kuuluu. Ei, minä menen Me voidaan kotiin. jäädä. Minä Me voidaan vielä hetkeksi jäädä, Minä me menen saatetaan kotiin. löytää Ei Minä jää. menen kotiin. Ei jäädä. Minä menen kotiin. Minä en jää tänne. Himpatti! Oista ite, jäädään tänne vielä. Mä en jää. Jäädäänpä. Ei kyllä enää, siis mä en jää. Mä Kyllä lähden. me jäädään. Me jäädään. lähdetään. Mieti- Heitit minua mieti- lumella päähän. Joo, mutta sä... Ei varmaan. Seitsemäs alko. Me mennään! En! Tulkaa! Nopeasti! Tulkaa! Vauhti! Viime Cooperista nyt pitkä aika ei tuntu. Se kaatu! Ei! Aja! Mene! Se oli taas kummituskerhon seikkailuja tältä kertaa. Oli. Mun sielun siskonne super naisille. Aikaan.